muija tervehtää. Kiira 554 ja nyt mä kerran sisään tietysti. Kerätyn sisään. Joo, mennään ihan harhoja. Joo. Joo. Mä ihan sivisin. Joo, kaikki. No, mä olin nyt vähän päässyt eteenpäin 12 levelillä ja sitten muutenkin on vähän päässyt eteenpäin, että minä 40 tonnia sitten 13 levelillä ja nyt on 75 kaveria. Ja näin kuitenkin. Niin joo, toi teki semmosen artin, että semmoista. Joo. No joo, ärsyttää nää mun jutut, ne kaikki. Se alkoi uudelleen se muun muassa, että on tosi tyhmää. Se niin välillä loppuu ja taas alkaa uudelleen. Se on niin vitsin muista ärsyttävää. Aina ärsyttävintä. Oikeesti. No, on niin kipeä. Nyt vähän menee niin kipeäksi noista muista. Mä oon vähän seurannut niitä siis, en mitenkään paljon, mutta siis oon seurannut kuitenkin. Joo. Nyt mä näytän pari tyyppiä, jotka mä oon halunnut ehkä tosi pitkään tai jotka on mulle tosi tärkeitä. Alisa Kullen on ihan okei. Kuitenkin tosi hyvä tyyppi. Eli 24. Ihan kiva. Joo, älkää pitäkö sen poikkista, se oikeesti siis ykköstä tai Iro. Mut se on niinku mulle väärillinen. Eli 24 on tosi kiva kans. Elvira 5656 on tosi kiva. Sitten Amy Angel. Tosi kiva. Kans. Kamutyttövara. No, käynnistyä. Kamutyttövara on tosi kaunis kans. Ja tosi ihana kanssa. Sitten Black Sydän Blue on tosi ihana kanssa. Sitten Milea Sydän. Ihan okei, miten ei alkaan välitytelty kuitenkaan. Mut siis kuitenkin joo. Sitten Jessica 405. Tosi ihana. Ai, ota. Mä vähän vasen tuosta. Ärsyttävässä. Muffins ja sydän on kans ihan kiva. Sitten Mayan Seeker. Yllätää kaverit. On tosi ihana. Aivan ihanin. No ei maailman ihanin. No, on se kuitenkin tosi kiva. Mikä Johanna, en oo ihan varma. Kuitenkin Kogira. Tosi ihanaa. Sitten Aiva 78. Ei tunne mitään Irre tai mitään, en muista kysyä, mutta tosi kiva. Alexis 1212. Ihan kiva. Sitten Aleksandra Sydän. Ei ole paljon olla yhteydessä, mutta kuitenkin ihan kiva. Alisa VB. Kiva. Ja kaunis. Amelien jännä tyyppi. Joo, kuitenkin. Sitten Amy 789 on nopannut. Mut se käy kuitenkin aina vähän, että mä heti vaikkaan sitä, jos mä näen sen online. Se on siis tosi ihana. Maailman toiseksi ihanin. Sitten Andrea 600 ei ole yhteydessä, mutta on tosi kaunis. Anni 13570. Tunnetaan Irja ollaan ihan hyvin kavereita. Siis parhaita. Näin luulisin niin. Bubble Boy One siis 1. Niin kuitenkin hyvä. Celeste. Ihana. Tyyppiä kaunis. Cool Toys on ihan söpö. Kaikkia kaunista. Mut ei ole yhteydessä. Cool Emma on ihan tyyppi. Oho, sorry.
pelkästään sitä. Collier 1122. Hieno tyyppi. Ja sitten Eino 10. Ihan. Mä oon näistänyt tän MS-levyksi. Oikeesti. Se on ihan ärsyttävä. Et 1.0.223. Ihana mestis. Sitten missä se on? AGT. Ei, se on parempi aina. Kuitenkin Pranssikanava on 7. Thank you. Black 123. Ihana, kiva. Candy 579. Kiva. Hei, 1, 2, 3, 4, 5. Kiva. Tosi kiva. Invite Space. Ihan. Inkku Iina 1. Ihana kanssa. Sitten mun pitää ihan kohta lopettaa, koska ei ole oikein tilaa. Kiira 543 näkee sama. Tämä on 554, tää on 543. Kuitenkin sama. Kukka 121. Ihana. Jonttu. No, en mä jäisi. Metsta. Kaunis. Ja varmaankin kiva. Meillä ei täytyy olla. Missä helisku? Ihana. Kiva. Hauska. Kaunis. Sitten mun irtoinen bestis on täällä muassa. Pinki YKK 4.8. Sitten Nikolas 1998. Ihana. Tosi tukee mua. Tämmönen. Sit Charlotte on tuolla ruutumarkki. Ihana. Sonny 21. Ei, siis 21. Siis Sonny on kiva. Skylander. Okei. Joo, sepä. Sinivit. Hauska. Hullu. Seka. Ihana. Ja sitten joo. Ja sitten kuitenkin joo. Tossa on nyt aika tärkeitä kavereita, joita mä tykkään hengaa niitten kaa. Ja näin on. Ja joo. Mä en siis jaksa niitä kokonaan musta israelia. Mutta mä saan mulle tulee kaikkea. Ja tulee kaveriksi tietysti. Mut nyt mun pitää lopettaa, koska tai no en mä siis vielä. Kyllä nyt kun se päivittää sen kaat. Ja kato kun kuitenkin mä saat aina, että pakko jotain lääkittää. Kuitenkin. Mä laitan tän YouTubeen ja kuitenkin, no niin kuitenkin. Moikka kaikki ja